Lehdistötilaisuus. Puijon pesis Manse PP Tampere. 01 jakso ja ensimmäinen jakso 2-3, toinen jakso 2-2. Paikalla pelinjohtajat Mikko Pirhonen, Mika Kulmala ja ykköspalkitut Ville Pietinen ja Jukka Tuomisto. Ja aloitetaan vierasjoukkojen ykköspalkinnosta. Jukka, ole hyvä, kommentti peli. Liikkeitä oli vähän niin ulkona kuin sisällä oli ennen kanssa. Kyllä sitä annettiin juoksua ja tämän päivän esityksillä tuo oli se maksimi, mitä hän sai. Mutta että ilman muuta voitto on tyytyväinen, se on mukavampi aina lähteä voittajana pois. Kiitos Jukko, ja sitten siirretään puheenvuoro kotijoukkueen ykköspalkitulle Ville Pietiselle. Ole hyvä, kommentti pelistä. No oli kyllä aika huono pesäpallo. Paljon virheitä, kopinnossa paloja ja tämmöistä. Tuli ihan molemmilta joukkoilta. Että. Oli meillä kyllä tarvittavat tilanteet, millä me olisi voitettu peli kääntö toisinpäin. Ei ollut oppeista. Eipä muuta. Sitten onko lehdistöllä pelaajille kysyttävää? Ellei, niin olkaa hyvä. Kiitos. Vapaa otettu. Ja jatketaan pelijohtajien kommenteille tässäkin vierasjoukkojen pelijohtajalle Mika Kulmalalle ensin puheenvuoro. Minkälainen peli oli ja oletko tyytyväinen kahteen pisteeseen vai aika harmittamaan? Olen tyytyväinen kahteen pisteeseen. Oltiin niin paljon huonompia tuossa pelissä. Oltiin todella paljon huonompia. Että jos tuolla pelillä saatiin 2 pistettä, niin siihen pitää olla tyytyväinen. Mutta tässä vaiheessa kautta niin tuon pelin pitäisi olla jotakin muuta kuin tuossa sutimista. Se oli kyllä niin järkyttävää touhua niin sisällä kuin ulkona, että ei ollut niin tolkun kanssa. Mitä voisi ottaa? Kuopio pelasi, Keula pelasi hienosti ja teki paljon enemmän tilanteita ja tietyllä osa-alueella ehkä oltiin sitten pikkusen terävämpiä, mutta kyllä kokonaiskuva pelistä niin huono. Mitään pois ottamatta Kuopiolta. Pelasivat hyvin, mutta saatiin mennä takana nyt jollakin lailla. Toki sielläkin tuli ihan karmeita virheitä, mutta jollakin lailla kesti sen painostuksen, että siinä oltiin niin kuin riittävän teräviä, mutta kyllä me oltiin Kuopiolta huonompia tänään ja 2 pistettä toki tyydyttää sen takia. Voitto tuli silti. Kiitos, ja sitten kotijoukkojen pelijohtaja Mikko Pirronen myös kommentti pelistä. 3 tilanteet 16-11 kotijoukkoille, mutta ei pisteitä tässä pelissä. Jääkö se kotituksista kiinni vai mistä tällä kertaa? Kyllä tämä peli oli aika lailla niin kuin meidän kausi pienoiskoossa. Ihan kivasti mukana, mutta sekä sisä- että ulkopelissä pätee se sama juttu. Että tuossa pitkän linjan pesäpallo-ihminen, joka on meidän pelejä tässä ehtinyt seurata. Ei ole puuviolainen ihminen, mutta tuolla muualla niin sanoo ihan aika kärkevästi, mutta minusta aika osuvasti, että tuolta nämä pelaaminenhan näyttää ihan hyvältä siihen asiaan, niin kun pitää tehdä palo tällöiden juoksi. Sitten kun ne ihan ne ratkaisut pitää tehdä, niin siinä me oltiin tänään jäljessä. Tilannemäärä edelleen on semmoinen asia, että se varmaan on ihan kaunis asia, mutta se on vähän sama kuin, että jos pidät jalkapallossa tunnittaa palloa ja kaveri tekee vastaan hyökkäyksestä 2 maalia, niin ei me silloin parempia olla. Se on niin kuin sanoin, niin se on se syy, mikä takia meidän tavoite oli tänään huomioon täysin. Vielä kommentti tänään. Debyyttipeli pelasi Nestori Moisio, onko pelinjohtaja tyytyväinen debyytanti esitykseen ensimmäisessä pelissä? No joo, kyllä ilman muuta hyvä, kun otit esiin, niin se on ollut minun aiheesta kyllä mainita, että Nestori on yksi monista semmoisista, ihan rehellisesti monista kavereista, ketä täältä on tulossa, ja Nepa on ollut meidän tuossa talvella harjoitusryhmissä, ja mietin jo Nepa heittämistä kehiin tuossa Savon derbyssä ja jälkikäteen ajatellen varmaan, kun miehen tapoja otteita katsoo, niin olisi varmasti ihan fiksu valinta, mutta
siihen peliin valitsin sitten semmoisen kaverin, joka on vielä vähän kuitenkin rutinoitu tunnempi tuossa sarjassa. Mutta hieno tulevaisuus on Nepala tuossa edessä, eikä ole ainoa tuota, että hienoa työtä on siellä Litmasen Heikki tehnyt ja muut tuota, pojat tekee kovasti duunia ja hienolla asenteella fiksu poika ja tekee tosi hyvin hommia ja tuolleen. Niin tuota, jälkikin monta hyvää paloa siinä. Hieno juttu. Sitten lehdistön vuoro kysymyksiä, olkaa hyvä. Voiko sitten tehdä Aleksillekin kysymyksiä? No jos ensi on heille, voi sitten minulle. No, pitää kierrättää tuota, mutta niin. Tässä nyt ollaan, että kesäloma alkaa kohta sillä tavalla. Mikko joku verran kertoikin, että miksi näin nyt on käymässä, mutta voisi nyt sitä olla kysymys, että voisiko sinä nyt nähnyt, yhdytkö hänen näkemyksiinsä vai onko siellä jotain lisäämistä tai poistettavaa, että miksi nyt on tilanne tämä, että on korkeintaan 6 siihen on pupesta. Kyllä tuossa Mikko varmaan aika hyvin koosti tämän niin pienoskokoon tämän kauden, että se, että on meillekin, niin se ei riitä tässä, että pitää se viimeinenkin silous tulla sieltä ja sitten kyllä tekee ratkaisut, kun sen paikka on. Lähes niin ei riitä. Mikä on se johtopäätös nyt sitten ensi kautta ajatella, vaikka nyt on vielä pari peli jäljellä, mutta nyt jo tiedetään, että millä eväät sinne lähettää sitten tämä tilanteen. No ei tässä vielä ensi kautta ole ehtinyt miettiä se enempää, että ehkä otetaan tuossa pikkasen happea ja pohdiskellaan rauhassa sitten, että mitkä ne eväät jatkoon, mutta kyllähän tuo nuori joukkue, ehkä ykkössarjan nuori joukkue keskijältä, että siellä on paljon potentiaalia, kun tuota pelät vaan kehittyy ja kasvaa ja saavat kokemusta. Niin. Se oli tämän kauden teema, että lähdetään nuorentamaan ja uusiutumaan. Ja tietysti tässä suhteessa tulos ei ole se, mitä on toivottu, mutta tuota, ehkä se sitten kantaa hedelmää vähän pidemmän aikaa. Sen verran, jos saa siihen lisätä, niin tuota, kyllä tämä on näissä tilanteissa pelinjohtaja on niin helppo jäävätä tavallaan itsensä siitä, mutta tiesin tähän hommaan lähtiessä, että nyt tehdään tämmöinen juttu, että me ensimmäisen puhelun ensimmäisen yhteyden ja toi homma, että nyt halutaan tietty niinku urheilukuisuus, nuorentaminen, sellaiset kaverit, jotka niinku parasta ennen päivämäärää edessä ja muuta. Ja sitouduin lähtemään siihen tekemään hommia. Olen nimenomaan sen ikäisten pelaajien kanssa tehnyt hommia miesten ykkösessä superissa ja naisten superpesiksissä. Tiesin tarkalleen, että siinä se skaala, se vaihtelun väli on hirveän iso. Ja tuota, totta kai olen itse pettynyt, että pystynyt pelaajia tuo enempää kehittämään. Meidän ongelma oli yksinkertaisesti se, että silloin kun painetilanne tuli, niin me ei uskallettu pelata. Ja tuota, sitä nimenomaan yritin mahdollisimman paljon kehittää, koska tämä on itseluottamus laji. Niin kuin nähtiin, jos korotenaari painaa kentän keskellä halki, aamismäki tulee jotain hieno lyönnin jatkeena, kun on merkki. Et, tuota, ne on vaan semmoisia juttuja, että tuota, ne, jollekin ne tulee aiemmin, jollekin ne tulee myöhemmin. Ja tuota, meillä vielä moni pelaaja ei suoraan sanottuna ollut siihen paljon. Minä olen sitä vastuussa ja tuota, tarvittaa kyllä suunnattomasti ja näin, mutta tuota, mut sen tiedän, että tänä seuraavalla keino tulee esissä. Tämä on oikeasti hieno urheilun seura ja tämä on jätkiä, jotka oikeasti haluaa tätä asiaa. Ei tässä pyydettä heitetä kehää, että tämä on kärsivällisyyslaji. Kun tie valitaan, niin pitää uskoa siihen. Ei, ja niin kuin tuossa taululla puhuttiinkin, että täällä on niin paljon ihmisiä, jotka tekee tuon joukkueen eteen. Täällä on katsojia, jotka tulee meidän peleihin, täällä on ihmisiä, joita tämä homma kiinnostaa. Niin, tota, niin pitkään niin kuin viimeinen pislaus kuuluu, niin minun joukkueessa kukaan ei lähde pelaamaan puolivalolla. Että se on korkeinta, että tuolla moni kaveri pelaa sitten silleen, että niitä pitäisi olla jo käytännössä leikkauspöydällä. Niin pitää jättää katsoa sitten, että miten seuraavissa peleissä, että kannattaa nyt niitä enää saada väkisin rapia kasaan. Luovutetaan ei tietenkään siinä missään kohtaa, että se ei ole kilpailukäsittää. Onko muita kysymyksiä? Tähän kommentoida vielä vähän 40 vuoden pesisopimuksen, että tämä nyt teillä alakanttiin kuitenkaan tämä kaupunki, että sen verran pitää ajatella, että vaikka ehkä teillä oli kovat ne tavoitteet, mutta ei nyt hävetä tarvitse tätä kaupunki kuitenkaan. Ei, reaalisti täytyy olla, että peli eteenpäin menee nyt, tässä vaiheessa voi sanoa, että se ei riittänyt, tämä oli meidän taso. Aika lailla näin just, että se, mitä on peliä katsottu. Kyllä. Joo. Sitten Mansen some-velho, ole hyvä. Joo, kun mä toivoisin kysyä vielä tuon jutun, että ollaan tässä nyt sitten
pitkä reissu, niin kerrot vähän ihmiselle, että miten tämä meidän viikonloppu tässä pähkinän puolessa eteen. No joo, ruvetaan tää palautumaan, niin mennään työmään ja ajoitutaan ja huomenna harjoitellaan pari kertaa kevyesti ja sitten hamminaan sunnuntaan. Säästetään just bussisajistusta pitkin Suomeen sitten vähän. Näitä aika paljon miettimistä on, että mitä tänään tapahtuu ja mitä tänään ei tapahtunut. Että siinä on aikaa nyt miettiä. Tuttu majoituspaikka Jokiniemen matka, millainen paikka se on urheilijoukkueen majoituspaikka. Hyvä, siellä on luonnonrauhassa mukava olla. Kiitoksia tämän lehdistön.